Eli lyhyesti käyn tuki- ja liikuntaelin tautien esiintymisestä ja onko sitten sitä, käyn läpi Mikko, että onko minun niveloireeni, onko ne reumaa vai jotakin muuta. Ja onko selkäkipu, kuinka monella teillä on selkä joskus ollut kipeä. Niin onko nämä kaikki selkärankareumaatikko, jotka istuu täällä, vai onko se jotain muuta. Ja myöskin onko sitten nivelkipu, niin vähän voidaan käsitellä sitten, jos on aikaa, niin autoimmuunisairauksia, joku muu tauti siellä takana. Ja onko vielä jotakin systeemistä tulehdustautia, esimerkiksi verisuonitulehdusta. Ja ihan vähän tilastoa. Tuki- ja liikuntaelinoireethan on yleisiä. Tässä on tämmöinen yli 10 vuotta sitten tehty haastattelu, mutta tämä kuvaa tilannetta varmasti ihan tälläkin hetkellä. Yleislääkäri eli terveyskeskuslääkärille tulevista potilaista, niin noin 40% meistä hakeutuu sinne kivun takia. Eli kipu on se, mikä ajaa lääkäriin. Ja niistä sitten taas 40%, eli lähes puolet, on tämmöistä tuki- ja liikuntaelinsairauksista johtuvaa kipua. Ja suurin osa näistä kivuista on ei tämmöisiä tulehduksellisia reumaoireita, vaan nivelrikko, selkäkipu, erilaiset pehmyskudoskivut, niskahartiaseudun kivut tai sitten tämmöinen yleiskipu, joka voi olla toki mitä vaan. Ja noin 2-3% väestöstä, sit jos katsotaan meistä kaikista, niin sairastaa tämmöistä tulehduksista reumatautia. Eli tämä on se rajaava. Eli suurin osa tuki- ja liikuntaelinoireista ei ole nivelreumaa tai selkärankareumaa tai nivelpsoriaasia. Nivelreuma on kuitenkin näistä tulehduksista kaikkein tärkein ja sinänsä yleisinkin. Eli milloin on kyse tulehduksesta? Ja pikkusen puhun nyt sitten, että onko nivelreuma tulos, onko tässä nivelreuma takana. Ja sitten tässä, jos on selkäkipu, niin nimenomaan tärkeä on reumatologin kannalta miettiä, että onko se selkärankareumaa tai siihen sen sukuista tautia. Ja sitten tietysti tämmöinen yleisoireinen, esimerkiksi jos sulla on pikkusen lämpöä koko ajan ja väsyttää ja laihtuu ja tukka lähtee ja muutenkin on silleen sairaaloinen, että onko siellä takana joku sitten tämmöinen systeeminen sidekudostauti. Ja niistä yleisinhän on SLE sitten. Eli reumaa vai ei. Ja noin sekä teidän kannalta että lääkärin kannalta, että jos nivel on yhtään turvonnut, niin silloin pitää aina epäillä nivelreumaa. Ja jos teilläkin olisi, jos teillä ei ole siis nivelreumaa, mutta olisi tämmöisiä oireita, niin tavallaan niin kuin olen opettanut kandejakin, että se on aina nivelreuma, kunnes toisin osoitetaan. Ja silloin pitäisi hakeutua heti lääkäriin, eli ottaa yhteyttä terveyskeskuslääkäriin tai johonkin muualle, esimerkiksi työterveyslääkäriin. Ja sitten kun lääkäri pohtii, niin sitten mietitään, että onko tämä reumaa, ja me kysellään, onko oireet, onko useammassa nivelessä. Nivelreuma voi alkaa sinänsä mistä nivelestä tahansa, mutta tyypisten se on pienten nivelten sairaus ja molemmin puolin. Eli ei ole vaan niin oikea puoli tulehtuu. Ja sitten tyypisten on pienten nivelten sairaus, eli alkaa yleensä pienistä nivelistä. Pienet tarkoittaa niin kuin sorminivelet tai rystyset tai väkijät. Ja käsitulehdus on yleensä myös semmoinen, että yleensä kädessä on niitä oireita. Ja ranne siellä sitten on semmoinen yleisi. Että nämä on semmoisia, niin kuin mitä niin kuin potilas istuu vastaanotolla, niin itsekin aina lähden kyselemään, että missä tuntuu ja minkälaisia oireita on. Ja tässä on kaavakuva, mitkä kaikki nivelet voi tulehtua nivelreumassa, mutta käytännössä melkein mikä tahansa nivel, paitsi selkäranka, ei. Tai niin voi tulehtua, mutta tyyppipaikat on alussa on nämä päkiänivelet ja sitten sormien on koristuset tai noin keskinivelet ja tuolla on sitten ranne tuolla. Tyypillistä myöskin nivelreumalle, että aamulla on hankalammat oireet, eli oikeastaan ainoa tauti, jossa on selvästi aamupainotteinen jäykkyys. Sitten me aina kysytään, että onko nivelet jäykät aamulla ja kauanko se kestää sen jäykkyyden ohimeno. Aamulla useinhan sitä on vähän sellainen kömpelö, kun on nukkuneet, kädet on pikkusen turpeet, mutta se menee ohi nopsaan. Mutta jos se kestää yli tunnin, niin se on niin kuin tavallaan merkittävä, silloin se huomioidaan. Se voi kestää montakin tuntia ennen kuin ne vertyy. Ja sänkyyn jääminen ei vie pois sitä, että jos odottaa iltapäivän, niin on yhtä jäykkä, eli pitää lähteä liikkeelle. Niin se liikkuminen niin kuin vähentää sitä turvotusta ja kankeutta sormissa. Ja sitten voi olla yleistä arkuutta ja sitten tämmöisiä yleisoireita voi olla väsymystä ja pikkusta lämpöä ja paine ennen kuin ne nivelet kipeytyy. Tämmöisiä esioireita usein kysellään ja paino voi vähän laskea. Ja nivelreumasta me tiedetään, että on niin kuin joitakin riskitekijöitä ja niitä aina kysellään.
kysytään, onko suvussa nivelreumaa ei periydy, mutta alttius periytyy. Eli suvussa voi usein olla esimerkiksi isoäidillä ollut tai enolla tai siellä tuollankin tädillä. Tai tietenkin äidillä on voinut. Tähän on naisten tauti yleensä, 2/3 on naisia. Eli enemmän niin kuin naispuolella, mutta voi miehilläkin toki nivelreuma olla. Eli tämä sukutaipumus on olemassa, mutta se ei periydy. Jos me mietitään, että miten me voitaisiin estää nivelreuman puhkeamista, niin suvullehan me ei mahdeta mitään. Eikö niin, että me on synnytty siihen sukuun, mikä meille on annettu. Mutta on kaksi asiaa, jonka takia mä haluan vielä korostaa. Tässä on kaksi asiaa, mihin voi vaikuttaa. Ja me tiedetään kahta asiaa, mitkä voi altistaa nivelreumalle. Toinen on tupakointi. Ja tiedetään, että nivelreumapotilaat edelleenkin tupakoi enemmän kuin normaali väestö. Ja tupakan aiheuttama altistus sairastuu nivelreumalle, se voi kestää monta vuotta. Eli se hissunkissun häviää sitten tämä riski sairastua nivelreumalle, jos lopettaa tupakoinnin, mutta se ei niin kuin hetkessä lopu. Ja mikä on uutta, niin myöskin nivelreuman hoitotulokset alkaa näyttää. Nyt on tullut tutkimustulosta, että hoitokaan ei pure niin hyvin. Että jos teillä on nivelreuma, jos te vielä tupakoitte, niin mä toivon, että tämän jälkeen te muistatte tämän asian. Niin tupakka aina kannattaa jättää pois, koska vointi vähitellen parantuu. Tietysti muustakin syystä tupakka ei ole terveellistä, mutta reumankin kannalta hyvä. Eli aina kannattaa lopettaa. Toinen asia, mikä on nostettu vanhasta ja tiedetty, että täällä puhuttu, että hampaat pitää olla kunnossa nivelreuman potilailla, mutta nyt on ihan niin muutaman vuoden aikana puhuttu myöskin tästä tämmöistä periodontiitista, että parodontiitista, eli hampaiden tukikudosten tulehduksesta. Ja se on semmoinen toinen altistava tekijä nivelreumalle, eli voi niin kuin aiheuttaa, että potilaalle voi tulla myöhemmin nivelreuma. Ja tässäkin taas se tupakka. Tupakovilla potilailla on huonommat hampaat ja nimenomaan tämä ikenien tulehdus voi tulla, ja tupakkahan aiheuttaa huonoa verenkiertoa, eli se on tavallaan ihan hapen puutetta siinä iän alueella, ja sitä kautta ne hampaat voi ihan sitten alkaa heilua ja muutakin. Eli siinäkin aina tämä tupakkaa me pystytään syyllistämään aika hyvin tässä asiassa, ja aina siinäkin kannattaa sitten tietenkin lopettaa, että saisi ne hampaatkin kuntoon, ja sitä kautta estettä sitten ei tulisikaan nivelreumaa. No niin, eli jos nyt tämän saanan alusta, niin aloitit miettiä, että olisiko tämä nivelreumaa, niin siis vielä kerran ei pidä itse alkaa miettiä sitä, vaan pitäisi hakeutua lääkäriin. Ja mehän on ohjeistettu jo vuosikymmeniä oikeastaan terveyskeskuslääkäreitä, että jos potilas, jolla on niveltulehdus, niin tulee vastaanotolle, että ei pidä jäädä katsomaan, että mitähän tässä tapahtuu, ei pidä antaa kortisonikuuria katsoa, että jos se on rauhoittaa, niin ei se ole nivelreumaa. Eikä myöskään pidä luottaa siihen, että jos tulehdusarvot on normaalit tai ei ole reumatekijää veressä, eli on niin sanottu seronegatiivinen tauti, etteikö lähetä potilasta. Eli terveyskeskuslääkärin pitäisi aina ohjata erikoissairaanhoitoon oman alueen reumatologille. Ja me reumatologit varaudutaan siihen, että me otetaan vaikka ohi jonoin, pyritään ottaa 4 viikon sisällä potilas vastaanotolle, koska mekin halutaan se diagnoosi nopeasti tehdä. Jos se ei ole nivelreuma, se on tosi kiva. Jos se on nivelreuma, sekin on tosi kiva, että potilas on tullut ajoissa, me päästään heti hoitaa. Mä en puhu näistä hoidoista ollenkaan sen kummemmin, koska seuraavassa luennossa tulee tosi hyvin. Mutta vielä korostan, että miksi on kiire, niin sen takia, että diagnoosi pitää saada nopeasti ja hoidot pitää saada alkaa nopeasti, koska hoitotulos on sitä paremmin, mitä nopeammin saadaan se hoito alkuun. Näyttää on, että alle 1.5 vuoden oireista, kun päästään alkamaan hyvä hoito, niin ennuste on hyvä. Eli hoidolla pyritään sammuttaa se tulehdus, ei lievittää, vaan sammuttaa tulehdus ja pysäyttää se taudin eteneminen, ettei se etenisi sieltä, ei tulisi pysyvämpiä vaurioita. Ja ylläpitämään tai palauttamaan työ tai toimintakyky, jos se on sen tulehdusen takia jo alentunut. Ja toki elämänlaatua parannetaan, eli vointi. Silloin kun potilas voi paremmin, niin kaikki on, tai se on silloin ainakin elämänlaatukin korjaantuu. Eli tämä oli nyt tämä johdantosaarna, mitä uutta reumatologisesti nämä riskiasiat tiedetään ja pikainen hoito on kaiken A ja O. No sitten toinen, mikä oli näistä yleisiä näistä tuki- ja liikuntaelinsairauksista, oli ne selkäoireet. Ja niin kuin sanoin jo, niin suurin osa selkäoireista, samoin kuin suurin osa nivelsäryistä, ei ole reumaattista. Mutta milloin se selkäkipu on sitten oikein reumaattista, niin se on se ongelma, että koska suurin osa todellakin on jotakin akuuttia iskiasta tai kulumaa
selkävaivat voi olla tämmöisiä hyvinkin akuuttisti meidän tuleviin, mutta ne rauhoittuu siitä sitten. Ja silloin mehän mietitään, että onko se niin kuin ihan akuutti kipu, joka yleensä ei ole selkärankareuma tai reumaattinen, vaan se on tämmöinen mekaaninen. Vai jos on pitempään kestänyt, yli 3 kuukautta kestänyt selkäkipu, joka niin kuin ei tunnu rauhoittuvan, niin silloin joutuisi jo tätäkin asiaa miettimään. Ja me pohditaan just, että onko se kulumaa, onko tulehdusta, vai löytyykö siihen joku muu selitys sille selälle, selkävaivalle. Ja nyt mä pikkusen puhun tämmöisillä kuvilla. Tunteeko kukaan tämmöisen sanan kuin spondyloartriitti tai spondyloartriitti? 1, 3, hyvä. Tämä on hirveä sanahirviö, kun täällä ei ole suomalaisempaa nimeä tai ei ollenkaan suomalainen, mutta mä usein sanon, että tämä on niin kuin selkärankareuman sukunen tauti tai ruototauti. Ja selkärankareumahan kuuluu näihin kroonisiin reumatauteihin, eli yleensä siis kestänyt jo pitkiä aikoja ennen kuin se diagnoosi tulee. Ja spondyloartriitti on tämmöisen tautiryhmän niin kuin katto-nimi. Selkärankareumahan on vanha nimi. Eli jos katsotaan nyt tuommoista selkärankareumaa potilasta, niin minkälaisia, miten me sitten häntä niin kuin pohditaan, että onko tämä reumaattista tämä selkäkipu. Ja silloin meillä on myös näitä hakusanoja. Me kysellään, että onko mitään muita oireita, minkä tyyppinen se selkäkipu on, kauanko se on ollut, minkä ikäisen ekan kerran alkoi. Ja usein selkärankareumaa potilailla on selän kipujen vuoksi lisäksi niin myöskin muualta oireita. Voi olla semmoisen jänteiden kiintyskohtien kipuja. Esimerkiksi tyyppinen on kantapohjassa, tämmöinen plantaarifaskitti tai luupiikki kantapohjassa, taakillesjänteen kiinnityskohdan ärsytys ja tulehdus. Silloin me puhutaan tämmöistä entesiitistä, eli jänteiden kiintyskohtien tulehdusta. Sitten voi olla, kolmasosalla voi olla tämmöinen muuallakin kuin selässä tulehdusta. Voi esimerkiksi tyypillisesti volvi voi turpoilla. Se voi olla ensioirekin ihan toisenlainen kuin nivelreuma, eli yleensä vain yhden tai muutaman nivelen ja usein isomman nivelen tulehdus. Ja sitten voi joillakin potilailla, aika harvoin, mutta voi olla muutaman prosentilla tämmöinen krooninen suolistosairaus, kroonin tauti tai paksusuolen haavainen tulehdus, joka sitten liittää tämän suoliston ehkä tähän selkärankareuman kehittymisalttiuteen. Ja sitten voi olla näitä niveloideita muunkinlaisia, voi olla vain tämmöinen makkarasormi tai makkaravarvas, eli koko varvas, yksi varvas tai yksi sormi voi olla sellainen punkilla pulle, niin kuin makkara. Silloin puhutaan tämmöistä makkarasormesta. Ja sitten joskus on, tai ei niinkään hirveän harvoin, niin potilaan voi olla myöskin ihosairaus, psoriaasi. Ja siihen voi liittyä kaikenlaisia niveloita, myöskin tämmöinen reumaattinen selkätulehdus. No sitten jos me puhutaan tämmöisestä spondyloartriitista, niin mikä se sitten on verrattuna tähän selkärankareumaan, niin siinä on vaan se ero, että tämä spondyloartriitti on tämmöinen ihan laajempi käsite, niin kuin sanoin, ja selkärankareumapotilaillahan pitäisi löytyä selästä, jos käytetään oikein klassista määritelmää, niin röntgenmuutoksia lannerankan alueella tai niissä ristisuoliluunivelissä, eli täällä ristiselässä. Jos otetaan röntgenkuva lantiosta, niin siinä näkyy reumaattiset muutokset. Jos potilaalla on tämmöinen esiaste, niin hänelle ei röntgenkuvissa näy mitään muutosta, mutta jos otetaan magneettikuva, niin siellä voi näkyä tulehdusta, jos se on aktiivissa vaiheessa se selkätulehdus. No niin, ja nyt mä oon koko ajan puhunut, että minkälainen on tuollainen tulehduksinen selkäkipu, niin se määritellään, tämä on jo muutama vuosi vanha tuommoinen määritelmä, tätä käytetään edelleenkin, niin tyypillistä on yökipu, toisin kuin joku iskiaskipu, että sehän ei ole yöllä pahempi yleensä, vaan liikkujalla on pahempi, niin tässä on lepo on pahempi, liikkuminen helpottaa, ylösnousu helpottaa, ja taas lepo ei helpota yleensä. Eli liikunta helpottaa siinä. Ja sitten yleensä katsotaan, että jos tähän sairastuu, niin ensimmäiset oireet tulee jo siinä alle 45-vuotiaana. Siis voi olla, että siinä on ollut vuosia väliä, mutta jos mennään takaisin, niin taaksepäin, niin ekat oireet on ollut sitten tuolla yleensä alle 40-45-vuotiaana. Niin tämä on hyvin erilainen kuin tuommoinen akuutti noidannuoli tai tuommoinen diskusprolapsi, eli tämmöinen välilevyn akuuttia selkäkipu. Ja yleensä tämä kestää yli 3 kuukautta, että määritellään oikeastaan, että se pitää olla yli 3 kuukautta. No selkärankareumasta, niin tämähän on jopa sanottu, että se on yhtä yleinen tai jopa yleisempi kuin nivelreuma suomalaisilla. Ja vuosittain arvioitu, että noin 350 sairastuu.
Tässä on vahva, hyvin vahva perinnöllinen alttius, vahvempi kuin niveriomassa, ja siellä voidaan tyypittää tai tutkia tämmöisellä HLA B27 verikokeella. Tämä on ollut jo vuodesta 1974 käytössä niin kuin saatavilla, vanha tämmöinen geenitutkimus. Tauti alkaa hitaasti hiipien ja välillä rauhoittuu ja diagnoosi kestää yli tosi kauan, saattaa viedä vuosia ihan. Ja aika usein tämä johtaa myöskin siis alidiagnostisointiin ja sitten alihoitamiseen kanssa. Noin, on tutkittu, että siitä ensimmäisestä oireesta siihen, kun diagnoosi tulee, niin voi mennä 8-9 vuotta ennen kuin ne varma diagnoosi saadaan. Se johtuu siitä, että ne röntgenmuutokset tulee hyvin hitaasti. Ja tässä nyt on sitä, että ne on, koska se on niin hitaasti alkava se tauti ja muutokset tulee hitaasti. No, miksi tämäkin olisi nyt tärkeä hoitaja, varsinkin ne alun ne spondyloartriittitaudit, jossa ei ole vielä röntgenmuutoksia, ne on ihan yhtä kipeitä ne potilaat, mutta paljon epäselvempi se tilanne potilaalle ja usein lääkärillekin. Et se HLA B27 auttaa siinä diagnostiikassa, sit se kivun tyyppi, se yö, lepokipu, aamuyöllä ylösnousu. Jotkut sanoivat, että he eivät voi nukkua ollenkaan, että nukkuu nojatuolissa, koska he eivät niin sängyssä pärjää. Niin, se auttaa niin kuin siinä varhaisdiagnostiikassa. Ja miksi sekin olisi hyvä tehdä se diagnoosi aikaisin, niin on se, että tietysti hoitoa päästössä alkaa aikaisemmin. No sitten paljon on keskusteltu sitä, että jos siinä esiasteessa päästäisiin hoitamaan, niin voidaanko vaikuttaa sitten siihen tavalliseen luonnolliseen kulkuun, että voidaanko hidastaa, ettei kassien selkärankareuma tule. Niin vanhoja tutkimuksia on, että jopa säännöllinen tulehduskipulääkkeen syönti estää tai hidastaa sitä röntgenmuutosten kehittymistä. Ja mä oon miettinyt paljon, mistä se johtuu, niin tulehduskipulääke helpottaa sitä kipua ja se panee, että potilas pystyy liikkumaan paremmin. Ja liikkuminen on yksi tapa hoitaa sitä, mitä enemmän jaksaa liikkua ja pitää yllä kuntoa, niin sitä parempi vointi on ja sitä vähemmän niitä oireita sitten on. Ja toinen, mistä on jo näyttöä, niin fysioterapia, siis aktiivi ohjattu liikuntahoito säännöllisenä, niin hidastaa sitä taudin etenemistä. Ja jos teiltä joku on käyttänyt sulfasalatsiinia, niin noin puolet, eli salatsopyrin kauppa nimeltään tämmöisiin oireisiin, niin noin puolet potilas selvästi hyötyy niistä. Jos se ei auta ja selkä on tosi hankala, niin sittenhän on näitä biologisia lääkkeitä, joita käytetään, ja ne on hyvin, hyvin tehokkaita. Niissäkin on nyt alkanut tulla näyttöä, että nekin voi jopa hidastaa sitä taudin etenemistä sitten. No niin, ja sitten toinen osa oli niin kuin kivusta tässä esityksessä. Mä oikeastaan voin puhua nyt paneudun tuohon fibromyalgiaan. Eli fibromyalgia on tämmöinen ei-tulehduksinen reumatauti ja se on niin kuin enemmän tämmöinen niin kuin yleinen kivuliaisuus. Puhutaan näistä kipupisteistä, mutta potilas on usein kauttaaltaan aika arka. Näitä esiintyy ehkä muutamalla prosentilla suomalaisista ja keskimäinen sairastumisikä on tuommoinen varhainen keski-ikä ja valtaosa potilaista on naisia. Tätä on kovasti niin kuin pohdittu, mikä tämä on. Tässä ei ole mitään, jos ottaa koepalan jostakin kipukohdasta, siellä ei ole mitään semmoista tulehdusta tai tässä potilaalla ei ole nivelturvotuksia, vaikka nivelle tuntuu usein jäykiltä. Ja on niin kuin aika paljon nyt näyttää, että tämä on niin kuin tämmöinen kivun säätelyjärjestelmän ongelma, eli nämä tämmöiset kropasta alhaalta tulevat, raajoista tulevat kipuimpulssit, niitä ei niin kuin pystytä hallitsemaan ja tavallaan semmoinen pääsee päälle semmoinen kroonistunut kiputuntemus ja myöskin tämmöinen sympaattisen hermoston yliaktivoituminen ja herkistyminen. Ja usein taustalla voi olla tämmöinen pitkittynyt joko fyysinen rasitus tai psyykkinen rasitus ja usein sanottu, että potilaat, jotka sitten sairastuu fibromyalgiaan, niin on usein semmoisia ylisuorittajia, niin kuin haluan, että koti on tosi kunnossa ja niin kuin ei ole antanut armoa itselleen, että voi välillä vähän huota. Ja sitten kun se stressi tulee liian kovaksi, niin sitten alkaa se kivuliaisuus tulla päälle. Ja tässä fibromyalgiassahan on usein oireina niin just tämmöistä niin kuin lihasten kiintyskohtien kipu ja yleiset säryt hartioissa, olkavaasissa, jaloissa. Rajat on jäykän tuntuiset ja voi olla esimerkiksi puutumisia ja pistelyjä, semmoista voimattomuuden tunnetta ja kömpelyyttä. Ja aika monella on semmoisia uniongelmia ja on ajateltukin usein, että se rauhoittava uni, se REM-uni, siis semmoinen syvä uni,
jos se on häiriintynyt, niin silloin herää niin kuin väsyneenä. Ja sitten taas jos herää väsyneenä, niin tulee se kierre, että on kivuliaampi. Että jos saisi nukuttua hyvin, niin saisi niin kuin sen levon kautta niin kuin rentoutettua myöskin itsensä paremmin. Ja aika musta tyypillinen, että potilas herää väsyneenä, niin se on semmoinen kuva potilaita. Ja saattaa olla, jos on, niin kuin, että on jotenkin niin lukossa, että esimerkiksi ihan tuntuu, että ei jaksa oppia mitään uutta, että on semmoinen niin kuin aika suljettu tila henkisestikin. Ja voi olla autonomisen, siis tämmöisen säätelemättömän hermoston yliaktiivisuus, esimerkiksi rakko-oireita voi olla ja vatsaongelmia ja muuta, jotka ei ole siis mitään elimellisiä, vaan tämmöisiä toiminnallisia oireita. Ja jos me mietitään tätä fibromyalgian hoitoa, niin korostetaan kovasti sitä, että varhainen diagnoosi on se, olisi se kaikkein tärkein. Potilaathan on hyvin epätoivoisia, kun ei kukaan oikein löydä sitä syytä, ja silloin mitä pitempään menee sen epätietoisuuden kanssa, niin sitä tavallaan pitkittyneemmäksi se tila tulee. Eli varhainen diagnoosi tässäkin auttaisi sitä, helpottaisi potilaan oireita ja saisi nopeammin katkaistua sen kierteen. Ja myöskin tästä tilan niin kuin tiedottaminen, että potilaan kanssa keskusteltaisiin, mikä tämä on kysymys. Tähän ei etene, tämä ei aiheuta mitään pysyviä vaurioita, ei johda nivelten vaurioitumiseen, mutta kivuliaisuus voi kuitenkin säilyä aika kauan. Eli pitäisi löytää ne konstit, millä sen saisi niin kuin rauhoitettua sen yli ärtyneen tilanteen. Paljon suositellaan tämmöistä niin sanottua terveysliikuntaa, hitaasti niin kuin teho sitä rasitusta nostaa ja omatoimista nousujohteista liikuntaohjausta pitäisi antaa potilaalle. Potilaiden rasituksen sieto on alentunut, että ja helposti niin kuin potilaat kipeytyy siitäkin. Sitten vaan pitäisi niin kuin hellittää ja taas lähteä vähän pienemmällä rasituksen nostolla ja hitaammin sitä vastusta nostaa niin liikkeelle. Et on kuitenkin paljon tutkimuksia, jos esimerkiksi vesijumppa tai säännöllinen tämmöinen alasvoimistelu tai ryhmissä käynti, niin saa helpottaa sitä oiretta. Jos on uni kauhean hankala, se nukkuminen hankala, niin tämmöinen puhutaan unihygieniasta, eli pitäisi rauhoittaa se tilanne. Ei olla häiritseviä tekijöitä, ei lukea sängyssä jotain dekkaria ja sitten yrittää nukkua siinä, vaan saada niin kuin rentoutettua se ilta unta varten. Ja jos on toki semmoisia rasittavia, laukaisevia tekijöitä tai perheessä tai ympäristössä tai töissä jotakin stressiä, joka ylläpitää tätä, niin niihin pitäisi jotenkin pystyä vaikuttamaan sitten, miten ne sitten saadaankin. Ja jopa tämmöistä psykoterapeuttistakin tukea on ehdotettu. Ja lääkehoito sitten on vaan semmoinen niin kuin tukihoito. Pyritään niin kuin normalisoimaan sitä yötä ja tavallaan sitä elämänrytmiä, mutta nämä särkylääkkeet, jos teillä jollakin on tämän tyyppisiä oireita tai fibromyalgia todettu, niin tyypistä on, että särkylääkkeet ei auta, tuleskipulääkkeet ei auta, eli se ei ole sillä lailla niin kuin vahvasti tulehtunut se tilanne. Ja aika tyypistä potilaalla on, että ei taho kestää myöskään tämmöisiä niin kuin muita hoitoja. Lääkehoidostahan usein me aloitetaan vanhoilla antidepressanttihoidolla, trisyklisellä depressantilla, esimerkiksi triptyyl tai nortriptyyl. Ja idea on sillä vaan, että se korjaa vähän niistä yöunta, he nostaisi vähän sitä kipukynnystä ja tasapainottaisi sitä yöunta sitä kautta, että se päivä olisi vähän mukavampi. Ja pienillä annoksilla hitaasti nostaan. Ja jos ei sovi tai ei teho tai ei päästä nostamaan annosta, niin turhia lääkkeitä ei tarvitse syödä. Sitten seuraavana niin kuin tässä asteikossa, miten lääkehoitoja annetaan, on näitä uudempia antidepressantteja, tämmöisiä kaksoistakaisinoton esteitä, joita nyt on esimerkiksi duloksetiini tai milnasipraani. Osalla auttaa, osa ei pysty käyttämään ja sitten joudutaan lopettaa. Ja sitten on nämä viimeisimpänä, uusimpana, nämä, jotka ei ole edes virallisella indikaatiollakaan, mutta epilepsia- ja ahdistuslääkkeet, esim. Pregabalinia ja gabapentiinia on käytetty, niin se sama, että pienillä annoksilla hitaasti nostaa. Ja jos jolla joku on kokeillut, jos ne on auttaa, ihan voi hyvin jatkaa. Jos taas sitten tuntuu, että nämä ei auta mitkään ja masentuu vaan niistäkin, että kun lääkkeet ei sovi, niin sitten ei väkisin ei pidä tietenkään syödä mitään. Mä luulen, että mä oon tässä puhunutkin. Joo. Ja sitten opioideja, siis näitä keskushermosta vaikuttavia kipulääkkeitä ei suositella, koska nämä on pitkäaikainen hoito kuitenkin, ettei niihin sitten vahingossa jää koukkuun. Kortisonilääkityksestä sun kautta ei yleensä ole apua. Ja niin kuin sanoin, tuleuskipulääkkeistä ei ole apua.
ja tavallaan se on sen elämäntilanteen ja sen, niin kuin sanoin, sen itse hoidon kautta sen oman elämäntilanteen hallitseminen ja liikunnan lisääminen. Ja jos on ylipaino, niin vähän sitäkin siihenkin vaikuttaa, niin sillä lailla voisi sitä tilannetta vähitellen rauhoittaa. Ja hyvä hoitosuhde olisi tietysti kaikissa AA, niin kuin kaikissa muissakin, tässä sen vähempää kuin muissakaan. Ja Kela on tähän asti ainakin järjestänyt näitä kuntoutuskursseja, mutta nyt jotakin huhua oli, että niitä ehkä ei sitten, tai sopeutumisvalmennuskursseja ehkä niin olisi, mutta kuitenkin tämmöinen ryhmä, liikunta ja ryhmissä olo, ja myöskin tämä vertaistukihan on hirveän tärkeä tässä, niin kuin monissa muissa pitkäaikaisissa sairauksissa.